Pelaajan paikalla, kovana vetäjänä ja sitten neliö keskellä, siinä pyörii kova laukaisija myöskin Pavelson tuosta pointilta tulee veto ja sinne kiekko painuu ja Milan Gases painaa kiekon reppuun, kyllä tämä Kanadan ylivoima on se hirvittävän kovaa. Vain 35 sekuntia annetaan rangaistusta, mutta vielä pitäisi jaksaa ja samalla nelikolla on jouduttu jaksamaan ja sitten maalinen Österlian loistava torjunta tällä kertaa siinä sitten vuorostaan Atte Ohtamaalta. Dylan Goseni sieltä ja siitä Granlund käyttää nopeasti Leetonen paukuttaa eteen ja siellä lepää! Miki Granlund iskee tyhjää maaliin 1-1. Näin Suomi tasoittaa ja pääsee pelaamaan vielä vajaan 2 minuuttia ylivoimaa. Nyt se tulee se päänavaus. Palot ovat murtuneet. Joko Leijona alkaa tulla sieltä esiin. Granlund painaa turnauksen 4. maalinsa ja 9. teopisteeseen. Nashville hyökkää näyttää, että kun tyhjä pöppeli on edessä, niin sitten menee. Siinä tarjoaa Leetonen Heiskanen tulinen tykki ja sitten tyhjä maaliin ja siellä Utapan sitten on Granlund, sitten on Lehtonen, niin sitten lähtee homma jälleen rullaamaan takaisin Granlundille ja Granlund, mikä veto, aivan yläpeltiin, taisa veto lähtee Mikke Granlundilta, oikana maalivahdin Matt Tompkinsin ja nyt alkavat pakkanaalit, hirmuinen tälli lähtee sieltä ja näin Mikke painaa saman tien jo 5. maalinsa tässä turnauksessa. 14.03 jäljellä finaalia. Suomi johtaa 2-1 Lehtonen Granlundille ja mikä tälli! Kyllä puhuri kuuluu ympäri koko Suomi. Lammikko vielä aloituksesta ja Lammikko hoitaa kiekon ja sieltä lähtee ja siellä on! Tuleeko ratkaisu? Joel Arviaranne puhuu niin, että koko Suomi villiintyy jälleen kerran. 5.56 jäljellä ottaa kolmatta erää ja Montionin Juhola. Joel Arvia, joka on jo rutistanut monessa pelissä ratkaisumaaleja. Ja mikä viuhuva ranne sieltä lähtee. Ja jälleen Lammikolta loistaa. Ja Suomi on voitossa kiinni. Marshall pääsee vielä nousuun. Jättää siihen loistavasti. Ja sieltä tulee kavennus. 2.12 jäljellä. White Cloud kaventaa. Joten kyllä tästä jälleen aivan armoton thrilleri tulee. 2.12 jäljellä. Team Finland, coach Chalers. The goal went off the peg before the goal goes inside. No goal. Ja niitä kuulette, 11,500 EM:stä näyttää. Nyt tuosta se varmaan näkyy paremmin. Näin Lammikko sieltä. Ja sitten ei vieläkään näe ihan tarkalleen. Vaikuttaa siltä, että maali heiluu kyllä siinä, mutta kyllä se paikoillaan on. Mutta mitä on sitten tuo tuomio tuosta Lammikon telomisesta? Yleisö on varmaa mieltä tästä koko ajan. 2.12 jäljellä. Ja sitten tuomio tulee. Tämä on tämän pelin isoin asia, mitä tuomaristo päättää. Nimittäin johtaako Suomi maalilla vai 2 tämän tilanteen jälkeen. After we review, the call on the ice stands. We have a good goal. Taistelu jatkuu, Barsal pyörii siinä, niin pyörii myöskin Sakari Manninen ja Barsal on jälleen maalin takana. Suomi peittää syöttölinjasta, Barsal nousee väkisin maalille ja siellä on. Oi herra, paratkoon tätä Kanadan joukkuetta. Max Comtois lyö pelin tasoihin ja näin Suomi menettää 2 maalin johdon. Aivan 1-1 Ruotsia vastaan käyty peli. Tompkins venyy hienoon jalkatorjuntaan ja ylivoima jatkuu edelleenkin. Heiskanen pitää kiekon hyökkäyksellä, minuutti vielä jäljellä. Heiskanen, Granlund ja nyt väsyttäkää se 3 maali ja Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Ja kuka lyö? Sakari Manninen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen! Ai, laulu raikaa, Suomi huutaa! Tulihan se sieltä valtavan spektaakkelin jälkeen! Kerta kaikkiaan valtavan spektaakkelin jälkeen! Sakari Manninen iskee, kun Chabot rangaistusta 55 sekuntia vielä jäljellä. Tavaraa lentää, kansa huutaa, Leijona rynnii toisensa kimppuun ja Sakari Manninen tekee maalin, 6. maalinsa tässä turnauksessa. Uudet sankarit ovat jälleen paikalla ja Valtteri Filppula vielä kerran 3 kullan klubin 30, historian 30 pelaaja ja ensimmäinen suomalaispelaaja hakee kapteenina siellä sitten mitalin ja nyt alkaa rytty paukkua täältä. Ja kun muistetaan vielä kertaalleen, Suomen joukkueessa siis ei mitalia MM-kisoista Tuohimaa, Freeman, Patanen, Heiskanen, Armia, Filppula ja Hartikainen.
9 maailmanmestaria, 18 pelaajaa, jolla on jonkun värinen MM-mitali, mutta heitä on 7, jolla sitä ei lainkaan ole. Joten siinä mielessä tietenkin niin näille kaikille pelaajille iso kunnianosoitus siitä, että ensimmäisessä arvoturnauksessa paukahtaa heti se kaikkein komein palkinto, eli maailmanmestaruus. Kansa seisoo Nokia-areenassa niin kuin pitääkin. Miro Heiskanen, aivan loistavat viimeiset pelit ja hymy on huulilla tällä hienolla Dallas Pakilla, joka tänäänkin oli jälleen yksi johtavia lenkkejä, mutta tänään olivat sankareita tietysti Mikael Granlund maalilla, Joel Armia ja tietysti Sakari Manninen vielä kertaalleen, mutta koko joukkue oli tänään ilmiömäinen sankari. Tämä oli suomalaisen jääkiekkohistorian yksi komempia sankaritarinoita, yhtään väheksymättä aikaisempia sankaritarinoita, koska se miten se rakennettiin, niin tästä saisi loistavan näytöksen aikaan vaikka minkälaiseen teatteriin. Siinä käy Jere Innala pokkaamassa, siinä käy Tuohimaa pokkaamassa, jolle tämä kolmosmaalivahdin tehtävä, joka hän hoiti aivan loistavasti ja tuki meidän kahta maalivahtia, Jussi Olkinuoraa ja Harri Säteri ja Niklas Freeman. Todellinen läpilyönti, ja voisiko sanoa aikuisiällä, ja samaan aikaan Mikael Seppälä, joka raatoi Suomen puolustuksen kahta viimeistä peliä lukuun ottamatta, ja sieltä tulee lammikko seuraavana Harri Pesonen, arvokoisen luotettava pelaaja, niin kuin tänäänkin jälleen raadantaa. Siinä turnauksen paras pelaaja Jussi Olkinuora ja vielä viimeiset taputukset. Harri Säteri seuraa siellä myöskin takana. Säteri oli maailmanmestaruuskilpailuissa myöskin mukana olympiaturnauksessa ykkösmaalivahtina nimenomaan. Jere Lehtinen, joka niin kuin sanottu Stanley Cup Jerellä on maailmanmestaruus, on Torinossa tuli hopeaa, eli se jäi se 3 kullan klubi saavuttamatta, ja siinä sitten tämä valmentajien valmentaja Jukka Jalonen hienon tiiminsä kanssa. Paljon on puhuttu siitä, että Jukan pitäisi päästä Pohjois-Amerikkaan valmentamaan, ja katsotaan avautuuko se reitti sinne ja miksi ei avautuisi. Kyllä näillä näytöillä. Pojat, sanotaan vielä kerran. Olympiavoitto, 3 maailmanmestaruutta, olympiapronssia, MM-hopeaa, MM-pronssia, 20-vuotisten maailmanmestaruus. On siinä herralla sen verran tavaraa tarjolla, että heikommat alkavat hikoilla, joku miettivät sitä, millaisiin saavutuksiin Jalonen joukkueinen on yltänyt. Siinä he ovat kaikki. Suuret sankarit, kevään 2022 maailmanmestarit. Vielä kerran 4. Suomen jääkiekkohistorian Suomen mestaruus, ja sieltä lähtee, ja näin Valtteri Filppula nostaa sen pokaali sinne, ja sitten alkaa se yleinen taputteluseremonia. Taputtakaa nyt, pojat, kaikki. Sitä voitte taputtaa niin paljon kuin jaksatte, ja kyllä varmasti sitä tekevätkin. Sen verran pitkään sitä on hamuttu kuitenkin, vaikka puhutaan vain 3 vuodesta, mutta siitä huolimatta se on pitkä aikaa, kun mietitään sitä, että viime keväänä se oli jo mahdollista, mutta nyt sitä ei tarvitse enää miettiä. Nyt Suomi on maailmanmestari, nyt päästään juhlimaan urakalla, ja toivottavasti koko Suomi tekee sitä urakalla oikealla tavalla juhlien, ja ennen kaikkea antaen valtaisat kiitokset tälle hienolle joukkueelle, joka on tarjonnut 2,5 viikon aikana elämyksiä koko Suomen kansalle, niin täällä Nokia-areenassa kuin tietysti ympäri Suomea. Aivan